Maailmassa on 3 kamelilajia, joista yksi on villikameli. Se on vasta tällä vuosituhannella todettu ihan omaksi erilliseksi lajikseen. Meidän Korkeasaaren kamelit ovat kesykameleita, kuten kaikki eläintarhojen muutkin kamelit. Villikameleita elää 3 alueella Kiinassa ja 1 alueella Mongoliassa. Villikameleita on luonnossa noin 1000 yksilöä. Ne pärjäävät hyvin aavikko-olosuhteissa. Ne pystyvät juomaan sen alueen suolasta vettä, jota monet muut eläimet eivät suostu juomaan. Ja muun muassa kesykameli ei suostu juomaan tämmöistä suolavettä ollenkaan. Villikameleita uhkaa luonnossa muun muassa elinalueiden tuhoutuminen, joka johtuu kaivostyöstä, joka voi olla laillista tai laitonta. Siellä aavikolla on mineraaleja, metallia ja myös öljyä. Ja varsinkin laittoman kaivostyön ohessa kameleita salametsästetään ruuaksi. Myös laittomasti rakennetut tiet katkaisevat kamelien jopa satoja vuosia vanhoja polkuja ja reittejä, mitä ne käyttää muun muassa juomapaikoilleen. Yksi villikamelien uhista on myös ilmastonmuutos, joka kuivattaa kamelien juomapaikkoja. Korkeasaari on nyt käynnistänyt uuden suojeluhankkeen villikamelien suojelemiseksi. Kaikki nämä meidän keräämät varat menevät lyhentämättömänä Wild Camel Protection Foundationille ja sen toiminnalle. Tämä järjestö tekee muun muassa ympäristökasvatusta Mongoliassa ja Kiinassa paikallisissa kouluissa tuottaen kirjallista materiaalia, jossa kerrotaan paikallisella kielellä kameleista ja niiden suojelun tärkeydestä. Wild Camel Protection Foundation on perustanut suojelualueita Mongoliaan ja Kiinaan. Mongoliaan on perustettu myös villikamelien lisääntymiskeskus. Sieltä on vuosina 2013 ja 2015 vapautettu onnistuneesti yhteensä 8 uroskamelia. Toinen tällainen samanlainen lisääntymiskeskus on suunnitelmissa. Tämän ensimmäisen kapasiteetti alkaa olla täynnä. Järjestön työhön kuuluu myös tutkimustyötä, esimerkiksi kannan tutkimusta ristakameroiden avulla. He myös kunnostavat ja ennallistavat alueen juomapaikkoja ja kasvillisuutta. Sinäkin voit osallistua villikamelien suojeluun lahjoittamalla Korkeasaaren keräykseen. Korkeasaari.